kiekottelee Lämsän kanssa. Forsström. Lämsän paikka keskeltä, loistava kuti Lämsältä ja sinne se kolahtaa kilpikäden puolelle yläkulmaan. Ja Lämsä ja Forsström ottaa muutaman syötön keskenään siinä ja loistava paikka Lämsälle tuon neliön keskelle ja tulisti lähtee Teemu Lämsän kuti ja Lämsän maaliputki jatkuu. Siinä ei pitkään tätä tarvinnut leipoa, puoli minuuttia ylivoimaa meni ja Lämsä maalintekijänä syöttäjänä Juuso Forsström ja Jimi Kuronen. Lainio Forsström, Lainio. 20 sekuntia, muutama maalipaketaan kerkee. Forsström maalis, hakee rystyltä, hieno maali ja siinä pelaa Lainio kiekko Forsströmille maali eteen. Forsström nostaa rystylle ja nyt taitaa muutama hammas jää Forsströmiltä vielä sinne kentälle maali eteen sen tilanteen jälkimainingeissa. Ja katsotaan mitä siinä nyt tapahtuu, mutta joka tapauksessa Juuso Forsström siirtää kotijoukkojen 2-0 johtoon. 20 sekuntia jälleen jää erää ja hieno hyvä maali Sapkolle. Siellä tulee hyvä syöttö Lainiolta. Forsström jää aivan vapaaksi tuon maalin kulmalle. Nousee röyhkeästi siihen, nostaa kiekko ja siellä tulee taustalla vielä rokipelaajan mailla tuonne suun seutuville, mutta lähtee maalia kiertämään ja hienon maalin tekee Roki-hyökkäjä Olli-Matti Järvelä siinä. Järvelä kiertää maalin takaa ja sieltä hakee Urpolahden patjaalta kiekon maaliin. Mies karkaa Kuroselta ja sieltä se on helppo siirtää kiekkoja. Tärkeä kavennus samalla hetkellä kuin Sapko-pelaaja pääsee jäähyltä pois. Katsotaanpa hidastusta uudestaan. Sitä nyt katsotaan videolta, en tiedä mitä siinä tarkastetaan, mutta kyllä se näyttää, että siellä maalissa käy. Kiekkoja Väinölä hakee omista vauhtia. Nyt pomppii hyvin Seinäläpä ja 2-0 hyökkää Sapkolle. Seinälä hakee oman ratkaisun ja nostaa pelin 3-1. Siinä on ollut paikka tarjoilla vielä Karppiselle, mutta Seinälä katsoo, että kun veto on kunnossa, niin sitten siirretään kiekko vaan tuonne maalin perukoille. Ja Väinölä roikuttaa aikamoisen roikun ja vähän onnellakin kiekko pomppii Sapkolle ja hyvä vastahyökkäys ja Joni Seinälä. Olisiko kauden 7. osuma? Keske. Aksila vielä edelleen jäällä, se nyt pääsee vaihdon puolelle Järvelä. Tulee viivasta Roki-pelaaja Piippo. Kiekko jää jalkoihin ja taas olisi Sapkolle iskun paikka, mutta Roki pitää kiekko hallussa. Hyvä syöttö takaa tolpalle ja sieltä se vedetään Urpolahden längistä maaliin. Ja Urpolahti kerkee lipua siihen tilanteeseen, mutta hyvä poikittais syöttö ja sieltä on mukava tällätä peli 3-2. Ja taitaa olla taas Olli-Matti Järvelä illan toinen osuma. Katsotaan hidastusta. Siellä tulee harasyöttö Sapko ykkösellä, hyvä paikka keskellä, siellä vähän kiekko karkat, loistava tarjoilu ja ei siinä oikein kulmaa ole, mutta sen verran on längit auki, että sieltä on hyvä tulittaa tonne Sapko maaliin. Ja tärkeä kavennus Rokille toisen erän viimeiselle viitoselle. Pikkasen siinä ehkä hätiköity ratkaisu. Vihavainen tulee loistavasti keskeltä ja siinä voisi naulata vielä kiekko maali ja Lantta naulaa ja nyt tulee kyllä hieno maali. Tätä kelpaa muutaman kerran pyöritellä, kun Vihavainen pistää 2 äijää naruun siinä keskellä, tarjoilee vielä laitaa Henttoselle poikittaa syötä ja Henttonen löytää maaleista Jaakko Lantan ja siinä on Lantalla loistava sektori siirtää peli 4-2 ja katsokaapa hidastusta nyt, Vihavainen siinä viivassa. Pikku neppikavereitten ohi poikittaa syöttö Henttoselle, Henttonen tarjoilee siihen Lanttaa tavoitelle ja Lantan lapa löytyy sieltä ja peli 4-2 ja jos täällä maukkaita maaleja mainostetaan, niin tässä paljon oikein maukkaamista maukkain. Järvelä pitää kiekko alueella. Haastaa Forsströmiä viivassa, kiekko jää sinne jalkoihin. Kuitenkin Forsström taistelee 3 pelaajaa vastaan. Lantta hakee rohkeasti omista päästä ja pistää kiekon maaliin. Siellä on tyhjä maali eessä, Jaakko Lantta siirtää pelin 5-2. 3 pistettä tänä iltana Talvisaloon ja tärkeä voitto kotijoukkueelle tässä tärkeässä ottelussa Rokia vastaan. Ja pikkuhiljaa yleisö kiittää kotijoukkuetta ja poistuu täältä viettämään keskiviikkoiltaa. Kiitos. Hyvin tultiin mun mielestä peliin. Oltiin paljon parempia kuin edellisellä kerralla täällä kokonaisuudessaankin. Kaveri painaa kovalla prosentilla YV:llä
ei parane jäähyä ottaa. Se oli kyllä tiedossakin, mutta nyt otettiin ja sitten 2 kertaa heilu. Kenttätapahtumat oli aika tasaisia mun mielestä siinä eräs muuten. Toisessa erässä me oltiin oikein hyviäkin omasta mielestä. Vähän eriskummallisia maaleja, 2 siihen, mitkä nyt sitten tänään maksoi kovaa hintaa tuosta tuloksesta, mutta en mä noita haukkuu pysty. Kyllä ne hyvin pelasi. Meillä oltiin hyvällä jalalla liikkeellä. Harmittaa tietysti tuommoiset vähän keposet maalit, kun vähän niin kuin yllättäen tulee. Ei voi niin kuin hirveästi paskaa antaa pelaajille. Kyllä ne itsensä tänään likoon laittoi. Ja nyt se ei vaan tuottanut tulosta. Et sun lauantain päästään yrittää uudestaan sitten. Ja nyt vaan hyvät palauttelut ja retki tuonne takaisin Rovaniemelle. Kiitos Santeri ja sitten Pasi. Joo, taas oli hieno mestiskamppailu ja Hoki on äärimmäisen kova joukkue ja pisti meidät ahtaalle. Tietysti meille vähän näkyy tietyllä tavalla, että tuossa on 2 tappioa peräkkäin tullut ja varsinkin ne tavat, millä ne on tullut, niin näkyy vähän muutamien pelaajien arkuutena tuossa pelaamisessa, mutta kyllä mä olen tyytyväinen siihen, että tänään oli jo vähän merkkejä sinne päin puolustuspelaamisesta, uhrautumisesta ja tekemisestä, että pikkasen jalalla oltiin jäljessä, mutta muuten ihan kokonaisvaltainen esitys ja YV. Näähän on yleensä se kliseet, että YV, AV ja maalivahtipeli, siinähän ne on, että tänään oltiin YVllä tehokkaita ja tästä on hyvä jatkaa kohti perjantaita. Kiitos.